Tänään 22.10. avataan Koskenkylän ja Loviisan välinen 15 kilometriä pitkä tieosuus liikenteelle moottoritienä. Tämän jälkeen yhtenäinen moottoritie kulkee Kehä 3:lta Loviisaan asti. Merkittävimmät rakennuskohteet siltatöissä oli Lonkooretin suuren betonisillan rakentaminen ja maatöissä Loviisan itäisen alueen haastavat pohjaolosuhteet. Työt aloitettiin tammikuussa 2012 ja itse tulin projektille mukaan huhtikuussa 2013. Osuudella on ollut enimmillään noin 100 henkilöä töissä. Koskenkylän ja Loviisan välillä olemassa oleva moottoriliikennetie rakennettiin moottoritieksi. Aiemmin Loviisaan kulki kaksikaistainen tie, jolla kulki paljon raskasta liikennettä. Osuuden valmistuminen parantaa liikenteen turvallisuutta ja sujuvuutta merkittävästi. Osuuden merkittävin rakennuskohde oli Loviisan läntisen eritasoliittymän parantaminen. Osuudelle rakennettiin myös 9 risteyssiltaa ja kevyen liikenteen yhteyksiä. Työt saatiin tehtyä suunniteltua nopeammassa aikataulussa, joten tieosuus avataan liikenteelle noin 2 kuukautta etuajassa. Avaamisen myötä liikennettä häiritsevät työt vähenevät huomattavasti. Erityispiirteinä voi mainita työskentelyn vilkkaisin liikennöidyn moottoriliikennetien välittömässä läheisyydessä. Nopeusrajoitus tulee olemaan talvikautena 100 km tunnissa ja kesäkautena 120 km tunnissa. Turvallisuuteen tulee kiinnittää rakennustyömällä aina erityistä huomiota. Lähes 55 kilometriä pitkästä Koskenkylä-Kotka-moottoritiestä avattiin vuonna 2013 liikenteelle yhteensä 25 kilometriä moottoritietä selvästi suunniteltua aikataulua nopeammin. Kokonaisuudessaan Koskenkylä-Kotka-moottoritie avataan liikenteelle vuoden 2014 loppuun mennessä. Silloin alueella kulkee turvallinen ja sujuva moottoritie, joka luo uusia edellytyksiä koko eteläisen Kymenlaakson elinkeinoelämälle ja asukkaille.